No moro! Taas tämmönen video, että niin, siis lattialämmitystermostaatti, mikä asennetaan keskukseen. Tänne. Eli joskus voi tulla vastaan semmonen kohde, että se itse termostaatti ei olekaan siellä itse kohteessa, vaikka joku pesuhuone tai joku muu, vaan se on sitten täällä sitten keskuksessa. Ja tämäkin malli tässä, niin on tämmönen, tää on 2 dinin kokoinen tossa, näin, ETV-termostaat on näin tuolla, siellä on kytkentäohjeita. Ja sitten tässä, että näissä ja kaikissa muissakin aina on oma tämä kaapeli tässä tuolla. Tämän ideaali se, että se haistelee sitä, että onko se lattia siellä riittävän lämmin tai ei. Noin, tässä ohjeessa on tässä tämmönen yksi pointti. On tuolla, että anturikaapelia voidaan jatkaa vahvavirralla kaapelilla tossa. Ja se tuo taas käyttöön nimittäin se, että eihän ne aina ole se itse lämmitettävä kohde tässä missään lähellä. Ja tässä on tätä nyt ehkä joku, en mä tiedä paljon tässä mahtaa olla, 8 metriä, joku tämmönen näin. Niin sit se pitää vasta jatkaa siis jollakin sitten tuolla johdolla. Ja sitten tehdään näin, että sitten siellä itse kohteessa on sitten joku rasia ja sieltä menee sitten tämä sinne itse toi lattian sisälle. Näin, tässä on tämmönen asennus. Eli mä oon vetänyt siis tuolla, tässä on 3 kertaa 1,5 ässää. Se menee tonne. Ja sitten tässä on näin tuolla vaihe 0 maa. Sitten täällä on sen itse, sen lattialämmityskaapelin vaihe 0 ja maa tuolla. Eli periaatteessa tässähän tulee tehtyä näin, että laittaa tästä väriin ja sitten siihen päälle sitten toinen peitekansi. Ja sitten tässä tämä toinen, mikä tässä on 3 kertaa 1,5 ännää. Mä ajattelin käyttää siis tossa sitä sen anturikaapelin jatkamiseen. En laittanut samaa kaapelia, kun voisi tulla semmonen joku erikoinen juttu, että sitten tossa niin menisi sekaisin laittaa sitten sinne sähköä, mutta ei se, että tulisi sitten ongelmia. Ja sitten tässä mulla on näin, että täällä on mun tämmönen demojuttu, että tossa mulla on lattialämmityskaapeli tossa. Eli jos teet sinne koulumaailmassa teette niin kuin näin, niin ei siellä mitään betonivaluja aina ole tarjolla, vaan se on joku tämmönen tuolla, näin, tässä on toi anturikaapelin putki menee tonne ja sitten tää on tossa kiinni, näin. Noin, takaisin ohjeeseen tässä ja sitten, että kerrankin muuta on tosi hyvä kuva. Tuossa nähdään. Elikkä tossa vaihe 0 on tuolla, eli pysyvä sähkö. Ja sitten 0. Ja tähän sitten tossa, siis 1 ja 2. Sitten liittymeen 4 ja 5 tulee se itse vastus, mikä siellä on. Elikkä siis se lattialämmityskaapelin vaihe 0 on tossa, on näin. Sitten tonne sensori 6-7 tulee sinne, se oli siinä ylhäällä. Sitten näissä monessa on se on tässä nyt nimellä setback, eli se on lämpötilan pudotus, olisi näin, että jos tähän tuodaan vaihe jollakin kotona poissa kytkin tai joku muu tämmönen näin, sitten siitä se alentaa lämpötilaa vaikka jonkun muutaman asteen, 3-4 kuvaa, mikä tuolla on näin. No sitten tossa, että monesti tässä on erittäin hyvä homma tossa, että tässä on sen sensorikaapelin resistanssiarvot tietyissä lämpötiloissa, että pystyy katsomaan, että onko se niinku sitten oikea. Näin. No joo. Ja semmonenkin homma, että se pitää olla just tähän laitteeseen tehty sensorikaapeli. Se vastus, niin. Se ei voi olla mikä vaan. Että ainakin semmonen kuin Schneider nyt tekee tänä päivänä, kun ne tekee niitä termostaattia, niihin käy onneksi kaikki se sama. Okei, mutta tähän ei käy se. Sitten tässä on sama kytkentäkuva, mikä on tuolla, on näin. Sitten tossakin, tämän alttapääruuvit täällä, niin tuolla on sitten nämä liittymit itsessään ja taas sama homma. Tää on jossakin piirilevyllä nämä näin. Noit ei saa laittaa kiinni hampaat irvessä noita. Eli jos se kierre korkkaa siitä, niin sitten se voi olla entinen laite. Mutta lähdetään vähän asentamaan. Noin, sitten tosta kiinni. Se kytkentäohje jää nyt tonne taakse, mutta ei se hätää, koska meillä on tuossa vieressä se kytkentäohje täällä. Tossa. Ja sehän oli näin. Eli liittimiin tossa nähdään heti 4 ja 5 tulee siis sitten, se on täällä alhaalla.
niin siellä tulee se meidän toi vastuksen johdot tässä, jotenka otanpa täältä sitten näin maaratusta, pistän sen tossa lopuksi ja mä ujutan ne täältä takaa molemmat täältä. Noin, nyt toi jäi tuonne väliin. Noin, pistäpä tuolta alhaalta. Näin, sitten tuolta vähän pelivaraa tonne, se oli tossa ja olivat sitten semmonen kun 4 ja 5, 4 tulee 0, 5 tulee vaihe, vaikkapa tosta. Tosta olisi toi. Pistämä se tonne, vähän tossa auki. Noin. Ja sitten tosta kiinni. Se olisi siellä ihan vähän kirjemmäksi ehkä vielä. Noin. Sitten tosta toi vaihe. Noin. Tosta ja sitten nämä tässä onkin muuten hyvä, että joku valmistaa sen tai jättää nämä ruuvit niin kiinni. Tehtaalta kun lähtee. Tuolta laitetaan sitten liittimen numero 5, eli tuolla. Ne olisi sitten tossa. Ja sitten tossa, eli vaihejohto sisään ja 0 sisään tulevat tonne. Ja miten mä sen teen? Mä meinaan käyttää tämä ensimmäinen automaatti, mikä mulla on tässä. Meinaan käyttää sitä. Eli mä teen näin tuolta, siis täältä vaan pieni piuhan pätkä niin kuin tonne. Ja 0 täältä. Siis tuolta oli näin. Koska se on sanonta, että joku oli vikavirrattu, niin se on tämä. Eli jos tämä sulake tässä on siis vikavirratun kautta, niin pitää pistää 0 johto, totta kai vikavirrattu 0 kesko, mikä on tuolla. Noin, sit haettiin tosta vaihe. Eli tosta mä kuorin ja pistänpä sen sitten tänne. Tuolta. Ja se meni liittimeen 1, mikä on tossa. Ja otan sen myös täältä takaa. Ei missään nimessä tästä, koska jos siihen tulisi joku muu laite joskus, niin semmosen niin tilan tekeminen siihen voi olla todella työlästä. Okei, tosta ehkä poikki. Tosta kuoritaan. Ja liittimeen, mikä se oli? 1. Tuolta laitetaan. Noin. Se oli sitten siinä. Sitten 0. Noin. Ja sehän tuli tonne 0 kiskoon. Pistänpä sen tonne. Tuolta kiinni näin se. Ja se tuli liittimeen numero 2. Täältä. Käännän sen tosta hienosti täältä. Yrittää tehdä semmosia suhtkot siistä 90 mutkia. Ja sitten tosta. Pistänpä sen tuolta. Liittimen 2. Tosta kiinni. Tosta poikki. Noniin. Sitten kuorittiin tosta ja sitten täältä. Noin. Ja pistää sitten se tonne liittimeen 2. Noin. Ja se kiinni täältä. Näin. Tuolta. Nyt taas tuolla toi puoli tehty. Noin. Sitten seuraavaksi ton anturin kaapelit. Ja tässä mulla on 3x1,5 N, niin mä jätän taas tämän harmaan nyt kytkemättä. Otetaan 2 johtoa, pistän siihen vakoliittimen päähän. Jätän ne pohjalle tonne, jotta se ei osu minnekään. Ja sitten siinä oli semmonen homma, nyt kun se on pelkkä vastus, niin ei ole mitään väliä kummin päin menee tässä. Niin otin nyt sitten näin, käännän ne tuolta takaa, otan myöskin ne, uitan täältä takaa tonne ja kytken tosta ne tonne liittimiin 6 ja 7 tuolla.
joka oli sen ohjeen mukainen juttu. Ne meni sitten siihen. Tosta kuoritaanpas ne tosta nyt ensiksi sitten totta kai tuolta ja täältä. Tosta vähän pois. No. Ja sitten tuolta mä otan ruudut auki. 6 ja 7. Näin. Ja laitanpa sitten sen vaikka tonne. Toi oli 7. Noin. Ja sitten toiseen. 6 tuohon toiseen. Noin. Se kireää tosta. Ja tässäkin niin kuin monessa muussa idea on se, että kun pari ei saisi näkyä täältä mistään. No joo, sitten tosta pikkusen niin kaunistellaan näitä johtoja tossa. Tuolta pistän ne tänne ja tulee tommonen kaunis tommonen, pystyy sitten siinä katsomaan. Noin, tois tossa. Toi tonne vielä. Noin. Siis tässä kun lähti sitten se meidän lähtevä, se vaihe 0. Meni tuolla, tossa menee MMJ, näin, se menee tonne. Ja monesti se on näin, että siellä jossakin sen kohteen lähellä on sitten rasia. Ja siellä pitää pistää sitten totta kai vaihe 0 ja maa sitten siinä väriin. Noin. Tuosta maartukset. Tonne maartus. Sekä tänne. Noin. Se on siellä. Sitten vaikka tuosta vaihe. Noin. Sitten tuosta vaihe tonne. Kyllä. Ja sitten viimeinen. Noin. Tuosta tämä ja sitten tonne. Noin. Se olisi tuolla. Ja sitten nyt kun siihen ei tule mitään, tohon ei tule mitään, siis kytkintäkään mitään muuta termostaattia, niin tulee vaan tämmönen peitelevy. Tämmöisen nimi muuten on sokea peitelevy, tai levinimi, sokia levy. Tämmönen, tuohon tommonen. Ja sehän toimii näin, että tässä tuohon tulee tommonen pikku rauta. Ja sitten tämä tuohon keskelle. Ja tuolta kiinni. Tämä ruuvi tonne. Tuolta ja sitten tavallisen pitkä ruuvi. Noin, se oli sitten niinku tossa. Noniin. Näin. Entäs tässä se anturikaapeli? Se on tossa. Ja tämä välimatka tässä, nyt sitten on tässä mun 10 senttiä. Mutta oikeasti se voi olla vaikka joku 40 metriä, 50, joku tämmönen näin tuolla. Niin se idea on se, että se jatketaan sitten täällä. Kun tämän resistanssi, tämän itse johdon, niin kuin tämänkin, on täysin mitätön siihen itse tulokseen nähdä, mikä täällä on tuolla. Täällä on sitten vastus tossa. Ja sitten, että jos tässä on ollut joskus joku anturikaapeli, joku vaan, niin, katsomalla sen mitaan siinä, että oikeasti menee sinne loppuun asti sitten se homma. Ja tässäkin näin. Tonne laitetaan näin. Tuolla. Ja nämä on onneksi tänä päivänä tämmösiä tosi jäykkiä, että se menee tonne niin kuin näin tuolla. Nyt tämä mikä mulla tässä on, tässä menee ehkä joku se puoli metriä varmaan meni tonne, mutta oikeassa kohteessa se on näin tuolla. Voi mennä pari metriä, joku semmonen sinne. Okei. Mut sit kun se on varma juttu, että se on siellä riittävästi, se on siellä ihan perillä asti. Sitten se on vaan näin, että tämä loppujohto mikä tässä on, se on turha. Sitä ei tonne mitenkään niinku saa jemmaan. Joten raakasti poikki näkemiin. No niin. Sitten tässä olisi kuorittu se itse anturijohto. Sitten tässä on tuolla sen sinne itse termostatille menevät johdot, jotenka sehän oli näin, että se harmaa johto siinä oli turha. Ei tule käyttöön, pistä siihen vakoliittimen päähän, tänne rasian pohjalle se noin. Sitten tässä
Nämä tulevat tässä sitten tuolla tehtyä tosta näin ja pistänpä tosta sitten näin, että niin ei ole väliä kumpi on kumpi, jos on pelkkä vastus. Niin pistänpä tästä sitten näin, että oliks toi ruskea mikä siinä oli. Niin pistän sen tonne tuon ruskeen kanssa. Ja sitten toi toinen piuha, joka on tossa sininen, niin menee sitten tonne. Noin. Tulisi tossa. Ja sitten nämä tänne. Ja siihenkin tulee sitten tämä tossa peitellen. Noin. Sitten tästä yksi juttu jäi kytkemättä, joka on maadotus. Totta kai. Tärkeä juttu. Pistänpä tosta sitten näin tonne paikkaliittimeen. Tossa. Mitä mulla on näin. Kytketään se tohon. Ja sitten siinä oli seuraavaksi tässä, että käyttöönottomittaukset tästä sitten kirjaohjeen mukaan. Noin, sitten tästä pääkytkin vikari ylös. Sitten toi sulake ylös tosta. Tää muuten vähän jäi tänne sisälle tämä malli tonne. Mä kuvittelin, että se olisi tullut tonne ulos, mutta ei se tullutkaan näin. Ja sitten tästä, siinä on varmaan toi pikku merkkivalo mikä tuolla on. Sitten kun tästä laittaa lisää pyyntiä, mistä tossa vaikka joku 25. Tossa syttys näin tuolla. Sitten tästä taas pois. Sammuu näin. Olis näin. Ja sitten, että mistä tietää, että meneekö sinne sitten oikeesti sähkövirtaa sinne meidän kytkentään, sinne itse lattiaan, niin se pystyy tekemään mittaamalla. Ja on täysin normaali juttu, että sähköalan ammattihenkilö, niin kuin minä, tekee töitä. Jännitteet on päällä ja tästä on se kansi pois. On näin. Siinä ei oikeastaan ole paljon muuta vaihtoehtoa kuin tehdä se näin. Ja sitten niin, mun tässä mulla on pihtiampperivittari. Näin. Ja tämähän toimi näin, että tästä kun laittoi sen virallisen johtimen tästä läpitte, näyttää tossa sitten paljonko menee virtaa. Okei. Ja sit pistänpä sen tosta sitten kiinni. Mä pistän niin tossa. Edes pitää pistää tosta muuten näin. Vaihtovirta-alueelle. Noin. Sitten nyt on nollaa. Pistänpä sen tähän. Pistänpä sen tohon noin ja tosta nähdään sitten se itse lukuarvo 0,03. Tämmönen niinku pohjajännite, virta. Tosta pistän tosta lisää pyyntiä. Noin. Se muuttus semmoisen kuin 0,22. Ja tämä nyt on tämä sama lattialämmitys, tämä matto mikä mulla tossa on. Elikkä periaatteessa, jos laski, P on U kertaa I. Teho on jännite kertaa virta. Eli 230 kertaa 0,22 antaa 50 wattia, niin kuin tämä piti olla. On näin, tuolla. Ja tässä oli mun semmonenkin homma, että ei se oikeastaan mitään väliä, että mistä kohtaa se mittaa tämän näin, että otanpa tästä nyt kuitenkin tämän jännitteet pois koko hommasta. Ja otan tuolta sitten tämän näin. Se meni muuten 5 ja 6 liittimet, tämä näin, tossa. Tämä on se vaihe, mikä menee sinne itse tonne lattiaan tosta päälle. Pistän sen ton ympärille. Näyttää samaa lukua, 0,22. Nyt näkyy siellä. Noin. On tämmönen homma. Jäin tässä vielä miettimään, että mikä semmonen mesta olisi, mihin just tämmöstä niin tarvitaan sitten siellä. Niin varmaankin joku tyyliin julkiset tilat, joku uimahalli, joku tämmönen mesta, missä ei voi olla ohikulkijoiden säädettävissä yhtään miten termostaatteja, ne hajottaisi aina täysille. Joku tämmönen juttu, mikä se sitten on, että sitten siellä joku tyyppi sitten siellä jossakin tuolla sitten siellä teknisessä toimessa sitten sitä laittaa sitten näitä päälle ja pois tuolla. Tähänkin saisi laittaa semmosen rivilitistopparin tohon, jotta ei liikkuisi tässä. Mutta tämmönen kampe.